start talking now. We have to get him out. You know that, don't you? Did the order come from you? Yes! This is over. They kill him tomorrow. I came to find out who wants the cars. That's what I'm here to do, to finish this. We get Dubois out, and you quit this case. Affaire classée. But Tanner already knew we had no choice. He knew Dubois was being held somewhere in the restaurant. He calmed down, and we finalized arrangements. I was going round the back, and he was going straight in through the front. Oh, eli taas aivan kujalla. Yhtäkkiä tämmössä random skenessä. Mikä meidän tehtävä nyt olikaan? Rescue Dubois. Siinä jossain vaiheessa ainakin luki. Onks mulla muuten kaikki päällä? Hyvänen aika. Nauhoitus on päällä, ääntä ja kuvaa tulee. No niin, ehkä se riittää. Taas istahdin tähän pikkasen huolimattomasti vaan, että kunhan päässä nyt pelaamaan, niin hyvä on. Okei. Rupeeks nää tykittää mua heti, jos mä meen tästä? Nyt tää musiikki muuttu. Toi rupes tuo tanssiin, toi kaveri. Tässä sanottiin, että mä meen... Noniin, mä meen suoraan etuovesta. Mä ajattelin, että tehdään sitten niin. Kerran käsketään. Ei ollut hyvä idea. Mut tulee jokseenkin uusi avuton olo tän pelin kanssa. Jotenkin en ajattele yhtään itse. Teen vaan kaiken mitä käsketään ja sit se menee huonosti. Kun mä nyt tiennyt, että rupeeko nää kaverit tykittää tossa äsken, mutta... Selvis on sekin sit... Oho. Tää jäädä jumiin. Tää aikarajoja ei nyt näe. Huu, saat! Mitä? Mä ajattelin, että joku tulee autolla jo läpi tosta. Okei. Okay. Mitäs muuta? Terve, terve! Aa, tossa on elämäpaketti. Ei olisi kyllä ehkä tarvinnut vielä ottaa, mutta... Kuultavasti siis. Pitäisikö me mennä nyt tänne? Tossa toi nuoli nyt on. Tynny hämää. Mä menen siihen. Siinä ei ollut mitään järkeä. Mutta mä lähden tonne ovelle. Se houkuttelee. Se tuli tyyppejä. Tulee lisää tyyppejä. Tätä nyt on vähän kivempi pelata, kun tää hiiri ei oo ihan mahdota. Tää hielempi. Mikä kaveri toi oli? Käveli tulee rauhallisesti. Oh! Noni. Nice. Täällä nyt on tilanne. Onko taas takaa jo juttuja? Elämme jännityksessä. Ja... Okei, takaa jo. No, nyt on sitä näppäimet ja kaikki asetettu. Sen puolesta pitäisi homma hoitua. Vähän lähemmäs, niin saadaan se kunnolla tähtäimme. Oho, no niin. Kauhea, kun ne on hyviä ajamaan. On hyvä, ettei täällä ole kyllä hirveästi liikennettä. Melko rauhalliset kadut on. Verraten vaikka Liberty City. Mistä tästä, okei? Okay. Hittolainen, kun noin päästelee kyllä menemään. Kauheeta vauhtia. Ei meinaa oikeesti perässä pysyä.
komian näköistä mä tykkään. Tää on nyt vissiin auringon laskua taas, niin... Se on nätin näköistä. Pistäkää muuten kommentteihin, tykkäättekö, mä oon ennenkin varmaan kysynyt tätä. Mutta tykkäättekö enemmän auringon laskusta vai noususta? Ei! Come on nyt. Ammu. Niin mä oon perhonasti nyt sitä lyijyä siihen. Ei, mulla on kerrankin lähellä. Mä joudun vetää tämän miljoona kertaa äsken. Ei saa päästä nyt karkuun, missä se on. Niin. Tää on mennä tosi armoton tää peli tässä. Kuin helposti noin karkuun pääsee. Come on nyt. Sitä damakee siihen jo. Pienikin virhe, niin se on siinä. Ja nyt saatiin osuma. Mitä vittu? Jaha, se oli sit siinä vissi. Oltais kyllä aika lähellä jo. Nyt vaan tykitystä lataa se pyssy. Ei saa nyt enää. Mä vetän tätä miljoona kertaa, ei näy videolle, mutta... Nyt. Oliks se siinä? Mitä vittua? No, mitä? Peli. No vittu, ammutaan se sitten. No. Kaverit vaan käveli. Dupois siis se. Oliko se noin lähellä? No huhu. Joo. Mä oon hämilläni. Siis jouduin ottaa ton uusiksi vaikka kuinka monta kertaa. Ei näy videolla valitettavasti, mutta olipahan tehtävä kyllä. Mut joo, ei kai siinä vedetään vielä seuraavakin ainakin tähän videolle. Go with Dubois to the boathouse and collect the laptop. We'll talk later. It's time we close this case. Okay. Let's go sitten vaan. Mennään hoitaa homma loppuun. Kuulostaa jotenkin kauhean lopulliselta. Mä en nyt osaa sanoa kuinka paljon tätä peliä on niin kuin jäljellä. Mä en itse pelaa mielestäni ylipäätään kauhean pitkiä pelejä. Mutta niihinkin verraten tää on vissiin sitten aika lyhyt. Okei, oon mä nyt GTA 5 ja 4 pelannut, ne on aika pitkiä. Tai ne on ainakin mun kirjossa aika pitkiä pelejä. Tää ei oo mitään verrattuna niihin. En osaa arvioida, pistäkää kommentteihin. Osaatteko te arvioida sitä, kuin pitkä peli tää on? Ei tää nyt niin pitkä on varmaan kuin mikään Vice Citykaan. GTA 3:llekin luultavasti voisin kuvitella, että häviää heittämällä. Riippuu siitä, että osaako tehdä nämä tehtävät hyvin. Koska nämä on aika lyhkäisiä tehtäviä lopulta, jos niissä vaan onnistuu. Okei, ollaan paikan päällä. Kumeita veneitä. Ottaaks meitä väijytys täällä? How'd you get this? You didn't know the gun was empty, did you? Do you think this is where they make a drop? No. It's a city where the deal happened. Anyone else using this place? No one. Remember me? I remember you. You're the cop, and I'm the guy who said I'd find you.
There's a tracker in the clip. Okei, no on siis tulossa ilmeisesti läpi tuolta. Mitä mä voin tehdä? Press the burn, how to operate. Nyt mä en ymmärtänyt pätkääkään. Mitä toi meinas. Ne tulee tuolta läpi ja mä kuolen. Mä ajan niitä päältä. Anta tulla vaan. Mä oon nyt tehnyt siihen aukon. No niin, täältä tullaan. Mä näen mitä. Tällä videolla tää näkyy paremmin kuin mä oon editoinut tää, mutta mä en nyt oikeesti tahon nähdä yhtään mitään tästä. No niin, se meni hienosti. Mä en oo nyt varma mitä tää peli haluaa. Joten mä nyt vaan koitan sitten jotakin. Ei, se laatikko tippuu. Pysyn nyt kyyissä. Stop him, joo. Vittu, mene! Hiipee. Ai. Okei, se, noni. You found a weapon. No niin, sehän on hienoa. Aloo elämää. Ota, ei! Vittu! Mene nyt johonkin päin. Kaveri! Vittu mä lähden mene. Älä vaan niin mene. En mä lähde mene, kun mä kuolen. Hyppää ulos sieltä. Mä uin tän pois. No niin, hei. Ei jukolauta näitä on joka puolella näitä tyyppejä. Missä se ase nyt on? Tossa on ase. Eikö mä nyt osu teihin vai? Ei jumalauta. Mennään sitten vaan alas tästä. Tällä kertaa vähän rauhe... Oho! Mistä mä sain toisikin ase? Rauhallisesti nyt. Ei ole mitään hätää sinänsä. Pääsisin mä täältä pihalle. Kun mä en nyt tiedä edes mikä mun tehtävä on, voinko mä vaan lähteä menee? Koska se on mun tehtävä. Jaha. Eikö mä nyt osu teihin muka näin kaukaa? No, come on. Noniin, mä otan nyt teidän auto. Täältä nyt jostain pois pääsee, herranen aika. Mä en yhtä tiedä, onko se mun tehtävä lähteä täältä, mutta viina teillekin. Täältä. Kenties. Jaha. Sit mitä, poliisit perässä vai mikä juttu? Konepelti irti nyt. Onks mun nyt poliisikin perässä? Onks mulla niinku koko kaupunki perässä vai mikä tää juttu on? Oi saakeli. Ei. Älä nyt jää sitten yhtään ne.
Voidaan tässä nyt suunnistaa samalla. Siis onks täällä nyt joku mesta, mihin mun pitää mennä vai? Onks tossa jotain? Ei. Ei ainakaan meikäläiselle. Minimappi vaan näytti jotain sinne päin. Ehkä mun pitää mennä ylemmäs. Toi saatana. Nyt jätkät riittää. Oikeesti riittää. Onks mä ottaa auto? Älä jää nyt mihinkään jumi. En saa jäädä jumiin. Menet sitten. No niin, jää hienoa pukattiin läpi. Mä tarvii elämää. Vitsi kun mä tietäisin yhtään mihin edes pitää mennä. Liian vähän elämää tähän hommaan. Mistä mä saan vaihtu aseen? Ehkä tää on hyvä ase sittenkin. Nyt kukaan ei oo toistaiseksi päässyt meidän perään. Mitä? Mappi jotenkin välähti ihmeellisesti. Jaa, se taas tarkoittaa sitä, että lähtikö poliisit pois. Ehkä. On sieltä kohta joku ajaa meidän päältä. Miten ne ei nyt oikeesti niinku tuu? Taas tää peli hämmentää mua ihan täysillä. Oh. Ei saakeli, se on niin pienestä kiinni, että mä kuolen. Ei! Täällä ihan helvetisti sakkia. Koitan tällä vähän huijaamalla. Oho, tehdä tätä hommaa. Tossa se olisi se mesta, mutta... Tää piru vielä ei osaa kiivetä. Ei. Tuun auto. Mutta kun mä en näe tonne mitä. Ei helvetti, mun loppuu panokset. Jes! Jes, se auto räjähti. Totossa se tappui kaikki sieltä. Joku puhu. Tuu joku ampuu edelleen. Onks mulla enää... On mulla toi pistooli. Ei, onks tuo porukka? Ota se tyyppejä. Ei, se on vaan peloissani. Mä näen jo harhoja. Kettu... Ahaa, pitäis mun tappaa sut. Tee katkallisessa käännän kettukaupa. Hei, antakaa mulle nyt elämää. Ihan oikeesti mä oon päässyt tähän asti. Pitäis mun ampua sut? Ei. Sä oot ehkä kaveri. You lost it. Mitä? Mitä? What? You want me to back up Lomas? No. The cops got nowhere to go. You ever been to Turkey? Let's see. You have, right? That wouldn't be you who put drainage in Naz's skull. A misunderstanding over dinner. Did you know it's an insult not to eat sheep eyes? You ever eat a sheep eye? No. What's a sheep eye taste like? I don't know. I didn't eat it. Okei. Okay. Hämmentävää. Mä luulin, että tää tehtävä epäonnistui, kun siinä luki, että you lost them. Mut ilmeisesti se tarkoittakin sitä, että mä kadotin ne tyypit. Eikä, että mä kadotin ne tyypit. Eli siis mä eksytin ne. Mutta mä en kadottanut niitä. Ei hitto, tää on vaikeaa. Joo. Olipahan tehtävää. Siis valitettavasti mä joudun kyllä karsiin tästä paljon pois editti pöydältä. Mutta siis oli
kyllä eka kertaa, tai nyt oli niin kuin pahin tuskastuminen tämän tehtävän parissa. Ei tule ikävä tätä tehtävää. Mutta joo, eipä siinä. Meikä kiittää taas seurasta. Muistakaa tilata kanava. Katsokaa tuolta lisää videoita. Jättäkää peukkuu ja kommenttia. Ja me nähdään seuraavalla kertaa, joten se on moro.